No tervepä taas. Kyllähän sieltä kevät taitaa olla tulossa, kun pajun kissatkin on jo näköisellä täällä Oulun seudullakin. Joo, mutta nämä pajun kissat ei kyllä ollut nyt tämä videon pääasiallinen aihe, että katsotaanpa tuosta toisesta suunnasta. Näin. Siinäpä on jonkun muuttokuorma tipahtanut siihen. Näin mä. Joo, täytyy kyllä sanoa, että eikö ihmisillä liiku päänupissa yhtään mitään. Tuo nyt romuusa saatana tänne luontoon. Tää paikka on tuota rajakylässä tällä Vahtolanpolun päässä oleva kääntöpaikka. Siellähän olisi pölyimuriakin tarjolla. Joo, tässä on tosiaan tuo lämpövoimala tässä kohdalla. Tässä on tää kääntöpaikka. Niin tulin tässä käväisemään, niin huomasin, että täällähän on jonkun romut. Romut pitkiä poikia. Tuollakin näyttää tuolla kauempana olevan jotain vanhoja nojaa tuolla. Ja tämähän on Oulussa ja varmaan monella muullakin paikkakunnalla Suomessa niin yleinen ongelma, että ihmiset kuskaa romujansa pitkin luontoa. Tämäkin kuorma olisi varmaan tuolla, jos olisi venyt tuonne Ruskon jätekeskus tai kaatopaikka. Tämäkin kuorma olisi ehkä saattanut maksaa jonkun 30, joten ne olisi vienyt sinne. No, onhan se tietenkin kotijappäin, kun tuo tänne, mutta saattaa se vielä hintoihinkin tulla, jos tästä kiinni jää. On kyllä, täytyy sanoa, että kyllä on sikamaista hommaa, että tuon romut tänne sitten. Joo, en ymmärrä kyllä ollenkaan tätä touhua meikäläinen. Oi voi. Ei voi muuta sanoa kuin, että kyllä ihminen on ihan helvetin tyhmä. Tämä on minun mielipide. Mutta niin, eipä tässä nyt sitten tämän kummempia. Pidä Suomi siistinä, vai miten se meni? Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.